viimeinkin. Läkätään nyt jonkun asteista pöljyyttä on ihan oikeesti niin kuin täällä kauheassa sateessa. Sehän lupasi, että se tuuli piti tulla tuolta. Meillä No olisi se ollut on tuo luvannut vaarasuoja. vaikka mitä. Niin. Miten hyvin sulla on tuo virtakalastus? En osaa. Ai jaa. Niin. No, hyvin tärkeää se on, että kun heitetään ylävirtaan, niin kelataan paljon nopeampaa. Että jos alavirtaan heitetään, niin on paikkoja, ettei tarvitse kelatakaan ollenkaan. Se Joo. vaan virta nostaa sen. Tästä niin ylävirtaan kun heittää, niin siellä saa olla aika kova tämä kelausnopeus. Sulla on eri välitykset tuossa, niin ei ehkä näin nopea tarvitse kelata kuin minun tässä. Mutta tuossa viimeksi kun sain tästä taimenen, niin se oli tästä ehkä joku 6-7 metriä tuonne päin, niin se otti. Jos yksi pitäisi ottaa matkaan, niin se on tämän kokoinen lotto ja tämä väri justiin. Onko tuo sitten niin kuin missä tahansa lohen kalastuksessa? Joo, mikä tahansa kalalaji. Ai jopa hauki. Jopa hauki. Pienet lusikat on hyviä ympäri vuoden kaikille oikeastaan ahvenille ja ahven ottaa tämmöisen tosi hyvin. Joissakin paikoissa on sillä, että se ei juurikaan virtaa, mutta sillä kupeissa aina virtaa. Niin. Tuossa on semmoinen monttu. Siinä on monesti on kalaa. Joo. Ja sitten tuossa kohtaan se alkaa nouseen. Tuossa on Niin. vedenalainen saari, että tuosta me saadaan nyt taimen tai 2. Tuliko sulla lotto mukaan? On. No niin, alapaa ottaa kalaa ylös. Mene vaikka tuohon noin, Mihin? tuohon kohtaan ja siitä alat tuonne noin ja saat vetää aika läheltä pintoja. Koska Tähän näin. niin siitä vähän eteenpäin. Tuonne poikki sun. Joo. Ja vielä aika pintoja, ala heti kellaamaan, kun se käy välillä tuossa pinnassa, niin se ärsyttää taimenta niin paljon, että se iskee. Siellä kävi kala. Tuolla kävi. Joo. Heitä sinne seuraava. Siellä kävi kala. Joo. Miten sä saat silleen niin kuin pintaa pitkin? No, joo, vapaa pystyy kelaa nopea, noin justi. Joo. Että niin hiljaa kun pystyy kelaamaan, mutta että se nousee pintaan, niin Okei. se on se. No niin, tämäkin vaatii vähän harjoittelua. Hei, nyt seuras. Ei. Vitsi, kyllä se vielä kuule ottaa. Joo. Jalokalat on semmoisia, että ne on jonkun kiven takana. Ja sitten odottaa, että se ruoka menee siitä ohi. Tässä sitten riippuen mikä siima sulla on, niin kannattaa heittää mahdollisimman kauas, koska tuolla on se syvä uoma tuolla puolen ja ne on siinä rajoilla, nuo kalat. Saatko sä kuittia siitä, että sulla on umpikelaa? Harvoin, joo. Ei ne yleensä viitti alkaa kettuileen siitä, että tuommoisella. Tietenkin ne omassa mielessä miettii, että mikä on amatööri. Miksi sä kalastat umpikelalla? Tää on niin paljon helpompi. Ja tässä tarvii muuta kuin painat siimajarrua näin ja sitten nakata. Ja pienessäkin tilassa pystyy tekemään sen. Niin joo. Monesti kalastaa pikkujoilla, niin se on niin helppoa. Ei tarvi mitään muuta kuin... Tuossa avokelassa joutuu aina ottaa sen siiman siitä. Ja, Niinhän se on. ja aina ei sitten lähde niin kuin se pitäisi. Nyt mä pitää keksiä tuolle kalalle joku toinen houkutin. Niin pitää. Mä ei tahdo tämä lotto tällä kertaa toimia. Tästä villahanskat ei ole kauhean hyvät näissä hommissa, jos on koukkuja. Niin. Joo. Mullakin oli aikoinaan erilaisia hanskoja, mutta kun on koukut kyseessä, niin ei voi tätä kaikkea käyttää. Mä en ole oikein varustautunut tämän tapaiseen talvikalastukseen.
Tässä sormet ihan jäässä. Katsotaanpa lentääkö. Hirviät suorituspaineet tulee. Minä sanoin, että ei se lennä, niin se on Niin. pakko lentää. No ei, se lentää. No tuon perusteella se saattaa lentääkin aika pitkälle. Katsotaan. Kun se kuitenkin noin vauhdilla lähtee. Niin. Minäpä heitän täältä mun lempipaikasta. Hei! Viimeinkin! Yes! Pian Ei nähnyt eikä kerännyt kuvata. Mitä siellä tapahtui? No, me heitin tosta vähän ylempää erin paikkaan, missä näkyy se kala. Niin. Ja me, että nyt siellä on jotakin. Ja sitten tuntuu, kun se alkoi potkimaan, että tää on helekkarin vahva. Joo. Mutta ei tää voi olla taimen. Niin tämmönen Jee. kirre sieltä tuli. No niin. Untemaille. Mä jo kerkesin ajatella, että ei täältä mitään saa. Kato, kun alkaa itsellä tulla kylmä ja Joo. ärsyttää. Se on monesti aina ne viimeiset hetket, kun porukka sanoo monesti, että no nyt pitää lähteä, ettei siellä mitään tule. Niin sano, että aina ne muutamat viimeiset heitot. Niin. Niin. Eikö se ollut näin, että sä oot se ainoa, joka aina täältä saa kalaa? Niin, no. Niin se ikävä kyllä menee. Niin. Tai on mennyt tähän saakka, että tässä ollaan käyty useasti, mutta se on aina sitten, kun porukka sanoo, että nyt ei enää jaksa, että lähdetäänkö pois. Että vähän pari heittoa, niin sitten tulee se kala. Mikä oli jälleen todistettava. Niin. Tämmöisiä täältä. Sitten jos on hyvä fileerausvetti, niin se onnistuu yhdellä liikkeellä lähtee. Fileet. Joo, täällä maasto-olosuhteissa. Niin täällä saa sitten vähän säveltää, että jos ei mene ihan putkeen, niin näin. Ai niin Sen mä lähden päin. Joo. Mä en sitten käsiä nyt. Oiko lämmittää? No sinua sisäisesti jo lämmittää se saatu kala. Joo. Se on puolet tästä lämmöstä. Ja eikö muuten tuolle, että vaikka ensin vähän kylmissä ja sitten kun se kala tarttuu ja sen kanssa sinä taistelit, unohtaa ihan täysin ne olosuhteet. Joo. Mulla ei ole nyt yhtään kylmä. Niin. Sykkeet nousee heti Niin se. sinne ainakin 150. Niinhän sä oot tuolla hirvimetälläkin, kun ensin on paleille ja sitten kun tiedät, että nyt on tilanne päällä, niin Joo. ei varmaan paleille. Taimenet on tähän aikaan kylmässä vedessä, niin ne tulee vähän helpommin. Ai jaa, Mutta tää oli niinku sillä tosi raskas. justiin. Ja jossakin vaiheessa näkyy semmonen kirkas kylki, niin sitten tiesit. Niin, ainakin viimeistään siitä. Mutta kyllähän sitä oppii tuntemaan, kun kalastaa niin heti Joo. jo siitä iskusta, että mikä siellä on. Niin. Nyt on kokeiltu tätä marraskuun loppupuolellakin heittouistelua Oulujoella, Pyhäkoski, Montta, Kala-apajalla. Käydään vielä kokeile yksi paikka, jospa sieltä lähtisi taimenta. On siinä ja siinä, että onko taimenelle liian iso. Mutta kokeilemalla selviää. Tosi kalastaja tuolla marraskuun puolivälin jälkeen kahlailee lähes 0-asteisessa veessä. En mä ihannoi ekstreme-tyyppiä. Riittääkö kahtoo tältä rannalta? Tarviksä? No niin, tarviksä apua? No niin. Kohta tää viimeinen heitto ja sitten se on heti
Viimeinen heitto ja kala. Oi vitsit. Semmonen kilon taimen. Niinkö? Se ei taida laittaa paljon vastaan. Ei vielä. En tiedä, mitä hän tekisi. Kylmä vesi. On hyvän näköinen taimen. On. No niin. Lähtihän se sieltä. Jos tästä jotakin on oppinut, on se, että silloin kun tuntuu, että nyt pitää lopettaa. Laitetaanko ruuaksi? Ihan saat itse päättää. Se on aika pieni. Onko se edes kiloa? Ei oo. Päästähän pois. Niin just tää mikä pitää tajuta, että mistä kun tuntuu tää. Hei hei taimen. Kiva kun kävit. Niin mä sanoinkin, että se mikä tästä pitää oppia on se, että silloin kun tuntuu, että nyt pitää lopettaa, niin pitää heittää vielä muutaman kerran ja tajuta, että se tulee silloin. Että sietää niin kuin ylittää sen olon, että nyt pitää lopettaa. Eikä lopetakaan heti. Eikö? Tämmöistä talvikalastaminen. Mä sanon, että on oikeesti ihan hullua. Joo, mutta mahtavaa.